You're this very talented guy, straight from Switzerland, Mr. Killjoy, Mike. Can I tell you the story between me and you just really quick and finish? Okay. Vuosi oli joku 2005 ehkä, oltiin Sveitsissä keikalla, Mike oli ehkä ton kokoinen. Ja se on sanakaan englantia. Se tuli takahuoneeseen, dikkaili kovasti Lordin kitaa. Ja meni pari vuotta, mentiin uudestaan saman paikkaan Jet 7 Sveitsissä. Kaveri oli tietysti pari vuotta vanhempi. Rupesi juttelemaan mulle englantia. Sanoi, että hän on 2 vuotta opetellut englantia. Et ensi kerralla, kun hän näkee mut, niin hän voi jutella mun kanssa. No sitten fast forward. Kaveri opetteli soittaa rumpuja, niillä oli bändi, ne oli lämmittelemässä Lordia, joku kiertui, mä en ollut enää silloin bändissä. Mut sitten se ei riittänyt, kaveri lähti siitä bändistä pois ja perusti bändi, missä se soittaa kitaraa ja laulaa. Keneltä ei ottanut mallia. Mistä Killjoy? Aika kova on! Tää on Lordia! D&K-kalpomilta. Tää ei ollut edes varsinainen levykappale, mutta nyt tästä tuli vinyylijulkaisu ja tää on siinä mukana. Minä ja Aamen Jussi sävellettiin tää biisi ja Tomi Lordi teki tähän sanat. Tän nimi on Hate at First Sight. Fascinated, nuggets of words, even your flesh away. You say my eyes are engaged. What's when I burn? Going pop in my face, you ain't the face. I might out of your head. You chose a groovy, stuck in no time. This love is never alive. What was it done? It's Mr. Killjoy.